ABB Protection and Connection, ja tässä yksikössä valmistetaan pienetekytkimiä. Täällä Vaasassa meitä on noin 250 ja globaalisti on noin 650 tällä hetkellä. Ja tämä Vaasan yksikkö niin vastaa siis globaalisti ABB:n sisällä tuotteiden kehittämisestä, valmistuksesta, myynnistä ja markkinoinnista. Olen Martti Taimisto ja toimin tässä yksikössä R&D-managerina. Mun vastuulla on teknologiahankkeiden vetäminen globaalisti ja tuotteiden liittyvä kansainvälinen standardointi. Osallistuin vuoden 2015 kevääseen 2016 niin joka 29 koulutukseen. Syynä oli yksinkertaisesti se, että halusin peilata ja haastaa sekä samalla päivittää omia johtamiskäytäntöjä. Olisi hyvä saada enemmän näkemyksiä ja kokemuksia talon ulkopuolisista koulutusorganisaatioista sekä myöskin kanssaopiskelijoista ja peilata samalla omia käsityksiä. Tärkeä havainto oli, että huomasin, että omissa johtamistavoissa ja käytännössä ollaan oikealla polulla. Yksi tärkeä tekijä tietysti tämän koulutuksen onnistumiselle oli se, että oli varannut riittävästi aikaa asioiden pohdiskeluun. Arki on hyvinkin hektistä ja kun osallistuin tähän koulutukseen, niin olin päättänyt satsata myöskin siihen. Tämän lisäksi yksi tärkeä hyöty on myöskin se, että kanssa opiskelijoista sain mukavan verkoston ja yhteydenpito jatkuu, jos ei päivittäin, niin viikoittain. Joka koulutukseen osallistumisen syitä oli useita. Tietysti on kuullut hyvää palautetta, joka koulutuksella on hyvä maine, kouluttajat on tasokkaita. Sitten paikallisuus on mulle erityisen tärkeä. Mainitsin tämä verkottuminen, niin on tärkeää, vaikka toimin globaalissa ympäristössä, niin lähialueiden kannalta. Ja ollaan hyvin vahva verkko tehty muiden opiskelijoiden kanssa.